Me oltiin onkimassa. Mene eteenpäin. Tämä on Hannan diaesitys. Tämä on Hannan diaesitys. Paina 3. Tämä on Jänis Zebra. Tämä on Jani Zebra. Nyt. Hänellä oli keltainen talo. Hänellä oli keltainen talo. Aina. Sitten hän meni uimarannalle. Sitten hän meni uimarannalle. Paina. Tämä on hänen kaverinsa. Tämä on hänen kaverinsa. Sitten eteenpäin. Loppu. Mitään ei ole vielä nauhoitettu. Loppu. Tämä on Hannan diaesitys. Paina 3. Tämä on Jani Zebra. Hänellä oli keltainen talo. Hän löysi kukaan. Sitten hän meni uimarannalle. Tämä on Pupu Zebran torni. Tämä on hänen kaverinsa. Hänellä oli kultakaloja. Se alku oli hyvä. Loppu. Niin on. Se on paras.